Loimun yleispelaaja Janne Marttila. Onneksi olkoon, kovaa meno tuolla ottelun jälkeen. 3 pistettä Tiikereiltä. Kiitos, meillä oli ihan hyvä peli meiltä. Niin, mikä tänään ratkaisi, että tänään voitot pystytte ottamaan? Teillä oli Ettaa vastaan eilen vähän Molli voittoinen peli. Joo, musta meillä oli tänään hyvä taktiikka laadittu tähän peliin ja meillä torjuntapuolustus toimii aika hyvin. Sitä kautta sitten karttiin voitto. Sä oot pikkuhiljaa tullut mukaan tähän pelaavaan kokoonpanoon. Minkälainen kausi sulla on ollut itsellään? No, alkukausi meni selkää parannellessa ja nyt tammikuun alussa on alkanut normaalisti reenaa, niin vähän rikkonainen kausi, mutta koitetaan vielä tehdä tästä hyvää kuitenkin. Ja nyt sitten pystyt hyvin tuota joukkuetta kantamaan pisteen valossa ja myös puolustustehtävistä. No, ainakin hyvänä päivänä. Niin. No, mitä tästä eteenpäin? Nyt hyvältä näyttää ainakin Loimun kannalta sarjataulukkoa katselle. Ei mitään, jatketaan. Nyt vähän levätään ja sitten jatketaan taas hommia ja läijäreitä kohta. Millainen Tiikerit oli tänään vastustajana? 3-0 suora voitto ja pistet kotiin. No, ei Tiikerit missään nimessä huono ollut. Että tuntuu itsellä ainakin, että ei millään saa palloa kuolemaa sinne kenttään. Että ainakin puolusti hyvin, ainakin mun mielestä. Kyllä tänään saa tehdä kovaan työn näiden pinnojen. Mikä tänään Loimulla oli parasta antia? No, just tää torjuntapuolustus oli mun mielestä tosi hyvä. Ei tehty kovin paljon hyökkäysvirheitä tänään. Ja paljon hienoja palloralleja, jonka aina oikeastaan päättyy sitten Loimun voittoon, niin ne varmasti tuntui hyvältä tänään. Joo, kyllä ne on semmoisia, mitkä joukkuetta sytyttää. No niin, siellä rupeaa olemaan aika levotonta meininkiä siellä mun takana, niin paras melkein sanoa, että kiitos tästä ja onnea loppusarjakauteen. Kohta mennään playereihin. Kiitos paljon, niin mennään. Kiitos.